If you talk all the time, you'll never hear what anybody else has to say. And therefore, all you'll have to talk about is your own conversation. The same is true for people who think all the time. That means, when I use the word think, talking to yourself, subvocal conversation, the constant chit-chat of symbols and images and talk and words inside your skull. Now, if you do that all the time, you'll find that you've nothing to think about except thinking. And just as you have to stop talking to hear what others have to say, you have to stop thinking to find out what life is about. And the moment you stop thinking, you become into immediate contact with the unspeakable world. The force of liberation will blow the world to pieces. Kuka se on, joka on tietoinen, että ajattelen? Se ei voi olla ajattelija, eli mieli, koska mieli ei voi olla tietoinen itsestään. Samalla tavalla kuin en voi koskettaa sormenpäälläni sormenpäällä, tai haistaa omaa nenääni. Se saa kysymään, mikä on tämä tietoisuus, mielen tuolla puolella? Jos mieleni kuolee, niin kuolenko minä, vai kuoleeko vain jokin harha? Mieleni luoma identiteetti ja tarina itsestäni, joka ei loppujen lopuksi ole totta, vaan illuusi. Mikälaista elämä olisi, jos mieliä jatkuvasti loisi turhaa harhaa, draamaa elämän ja läsnäolon ympäri? Se on siinä.